En mä tiedä vielä, mutta ainakin silleen, että tämä kylki tulisi sitten. Tässä tulee jotain sellaista joukkaa, että vaikka otetaan peilin puolinen käsi, että mä antaisin täältä jotain. Ja sitten sitä. Niin. Mä veikkaan, että se antaminen voisi toimia. Ja sittenhän tuosta voisi tehdä silleen, että se menee niin kuin myöskin jatkaa tästä. Ja mennään vaikka kyykkyyn sitten. Ja sitten pystyyks tässä vaikka jatkuu joku. Ja sitten tulla esimerkiksi joku siirtymä silleen, että olisikin vaikka jossain varjattomakeen asennossa joukkaa. Kokeillaan sellaista yhdistelmää, että tehdään se tähän.